Tämä on videosarjan toinen osa, jossa käydään Rally X Kouvolan osakilpailut 3 ja 4 läpi. Kaikki niitä ostettiin vähän enemmän kuin lakisalliin. No, siitähän oli pohjaa edelliseltä vuodelta. No joo, aika lailla sillä viimeisellä viikolla kai se päättiin. Ei näitä muisteleen ihan niin syvällisesti. Ja selostamassa yhtä lailla, että nyt tulee kova paikka. Tries to find the traction, Vettel on going to go round the outside. The Smurfmobile.